Missä ruokaa? Sä puskaa naamari. Mitäs tänne laittais vielä? On. Arvoiks tää vitun kelppi, että mä oon syystä. Paljon tää antaa? Puolikko. No näköjään. Mut sitä saa niin paljon, ettei se silleen. Mitenköhän mikä me tehtiin se kettotarvi siltä? En mä muista enää. Jotenkin on ihan automaattisesti, että siinä oli monta niin kuin laitetta tavallaan. Mut sitä tuli ihan saakelisti. Ai mikä? Meillä oli semmonen automaattinen kelppifarmi, että siitä sai loputtomasti niinku levää ja kuivatettua levää ja kaikkea. Tää on vähän mähän. Siitä on tyyli vuosi. Siitä on melkein vuosi. Siitä on varmaan yli vuosi jopa. No en mä tiedä, vuosi ainakin. No, nyt se sitä kelppiä on. Mä luulen, että tästä lähtee meidän mainikin tossa niinku. Miksei Minecraftissa voi tehdä susia? Kun on jo kuivattu levää ja kalaa, niin... Enderman. Pitkä mies. Tos Spider-Skeletoni. Toni. Pitäisikö mikä meidän kaivaa tää loppuun 12 tää meidän... Meaks. Missä se... Ravine on? Tästä kun lähtee vasemmalle sinne tätä tunnelia jatka. Ei kun niin jos on, joo. Admin are you here? Kun mulle se kerran vastas. Ajata, no niin joo. Punga. No mähän olin täällä jossakin vaiheessa. Mä ajattelin, että se on ravina, ajattelin, että se on vaikka tämmönen kuoppa. Kato, punga hyökkää. Bangaa. Jos sen saa sitä olla alla. Tää tulla varovainen, ettei tiipu. Mitä? Tästä kun menee, niin ei satu hirveesti. Sattuu hirveesti. Varo mikä? Storchki näin. Moi. Tos on aira. No tuo. Me tehdään buketta ja tehdään laavaa. Miten sitä tehdään jo? No mennään sitten eteriin. Tarvitaan aika timanttipikki, että me saadaan toimimaan semmoinen portaale. Oh, täällä tää jatkuu vielä. Kellä on torch? Mulla on torch. Torch! Mä oon tuossa mukka. Sä oot sitten skeleitä. Meikä. Toni. Putsa! No niin. Ja mä en edes osunut ensimmäisellä kerralla siihen. Saanko mä enää pus... Jaa tää. Mitähän muuta kuin Ironi ja... Jussi. Mä en muista mikä siinä yhdessä serrussa. Missä me tehtiin semmonen tota... Se mistä on videokin YouTubessa. Se... Mikä on tää... Kultaa. Minecraft. Onko sulla aerompi? Ei. Mies jolla. Oi vittu täällä muokkakin. Mehän voidaan ottaa tätä kultaa ja sitä antaa niille... Niitsi possumiehille siellä. Teka pitää olla kyllä kultakypärät kaikille. Ei kun, no sulla kulta... Eiks kultakypärät riitä? Joo, kunhan vaan yksi niistä... Joo. Vaattaa. Joo, en oo kyllä tonne menossa. Oi saakeli. Miten se on sun mika oikein? Mä en tiiä. Kaks tyyppiä. Tästä pysy sama ton levyyn ku noin creeperi ja toi skeletoni on tossa. Tuo vaan toi skeletoni pelottaa. Meikä. Osu molempi yhdelle hetille. Ai saa. Ootko lovi? Lovi. En mä, ehkä mä yritä saada levy. Kato, anta pyrin, siinä on kaks. Moro. Ja hakee sopu. Taisteleeko se toisiaan vastaan? Taistele. Ei muista, kun mä tein joskus ravinnetallon tässä pelissä. Nää rupes tappeleet toisiaan vastaan. No ota toinen kuolla. Creeperi mennäs räjähtää. Ai saakeli, mä oon 2 HP. Kuoli molemmat. Jumpy my man! Päästäkö väliin? Väliin.
Lapis lazuli. On saamasta aina. Jep, tässä oli vain yksi. Hierros voi olla. Me ollaan 15. Zombi. Periaatteessa me laitetaan... Pääli, mä oon tässä! No ironiaa. Tytöt tanssii takapuoli pystyssä. Mikä oli? Mä kuulin Stigen biisiä. Stige. Stige! Täällä on tota toi Minecave. Nice. En oo kyllä sinne, en oo yksin pelossa. Mikä on tähän seuraavaan, niin täällä on se Minecave. Minecave. Kei vaan kattoo, mitä tää rautaa ihan saa oikeesti. No, tässä se on ihan hyvin tätä rautaa. Mä saadaan kyllä full armori. Armori. Kraarointi. Tossa on samantien spawneri tossa. No ei tuota sitä. Voi tehdä farmiin sieltä. No, ui, se on skeletoni. Toni, sun takana on skeletoni. Paras on creeperi selän tuolla. Uskon, että tuolla lyömään. Lyön sua muuten varmaan. Onks tässä PvP päällä? Ei sinne ollut varmaan kuin muuttama Ironi vaan, mutta... Täällä on mini-zombi, mitä he? Kaks paljaa? Toinen edes. Eka täällä on... Muutama creeperi räjät. Tosta noin. Täällä on spiderikin, voi vittu, enpä pääse koskaan sinne. Tulkaa joku tänne paunille. Kaikki niinku tappaa sua sinne. No. Eipä pois sieltä. Kohta mä pärjään siellä. No niin, mä saan pikaksen tehtyä. Tulkaa joku tota... Otit sen mikä tottaa ne mun kamat siitä. No fuck vittu, mä tapan sen. Tu hakee. Koko ajan, koko ajan, koko ajan, man! Olis vielä voinut tehty Iron Pickin, mutta... Se on tää helvetin mini-jump. Ei tähän vitu runkkuun osu. Voi vittu! Herran jästäs, tässä on paljon kultaa. Herran jästäs, mä menin jo sitä ohi jo taas. Missä vittussa se on? Herraa. No niin, ihan väärää suuntaan muutenkin. Tässä kun mainitan tässä suoraan alaspäin. Rakka... Ui. Nää lakipiikit on parhaamme tässä pelissä. Seis. Mm, ja kaikki on tallessa. Mihin nää mun tota kaikki torvista? Ai, mä oon varmaan käyttänyt. Tää on ehkä muuta, se on yhden raudan lisää. Koko ajan taistella. Mä oon nimenomaan ees tarvinnut. Mitä sulla? Mitä vittua? Miks täällä on näin paljon näitä tyyppejä? Skeletoni. Missä oli se spider? Eikö? Au, varo. Au, au, au. Ei oo ruokaa niitä, sulla on varoa vai? Ootapas. Tapaan sut! Mä saa sen jopa, en tiedä, mä otin ne mun... Skeletoni. Sitten täällä on name tag, hiiltä. Sitten näitä spiderit tulee täällä, mitä vittu? Miks ne on noin nopeita? Nopeempi kuin ei mossa. Ei kai se oo se myrkky. Moro! Tutä, tutä, tutä! Mä oon täällä. Haltas, on noin nopeeta. Voi hee, veli, tuleeko se tästä läpi? Ei. Ota, ota. Ei ne silleen oo pahoja. No et sä voi kuolla myrkytyksen, mutta jos sä oot vaikka puolella ja joku lyö sua, niin... Siellä on skeletoni, niin... Tässä on laavaa. Siellä ei ole mitään muuta kuin rautaa. Mä oon tässä redstonee. Ihme, ettei saanu myrkytystä. Häh, tapoit. Joo,
Löi mua varmaan mä... 3 kertaa. Nyt haluun. Mä haluun kuolla. Se tulee. Sä tuo varovan, ettei lyö toisia. Skeletoni. Mä oon 3 HP. 3 HP. Joo, mullakin 3 HP. Ustava huva. Hei, mä tämän povi. Mikä? Joo, aika paska float. Ja. Ne on punaisella. Siellä on rotteflessi. Toinen skeletoni. Eikä! Nyt tulee koko ajan lisää. Mulla on 8 rotteflessiä. Toivottis sitä sapuskaa. Se lähti poispäin. Ei vittu, se näkyy. Käykää nyt vaan laittaa torcheja siihen jutun ympäri. Joo joo. Missä se? Täällä jossakin. Varokaa sitten ne voi... Ootko sä... Tiku täällä on... Hakkaa miekalla nopeita. Mistä me just teemme? Oi, mitä vittu? Oi, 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 oi! Auta sitä! Koko ajan. Kolme. Ei! Tuttakas. Vittu. Voi puli. Se oli Ansa. Hemmetikö Raveli? Se oli vielä niinku viime sekunnilla. Raveli. Mikä tuu tota laittaa ne... Joo. Tällä tänne chest. Vittu, pitäis tehdä se farmi. Otio. Siin tulee olla paljon tyyppejä. Onko kellään noita keppejä? Mulla ei oi. No, mikäs se on? Niin, miks täällä on näin paljon creeperejä täällä? Missä se on? Vähän sen nasahtaa. Sitä... Niin, taas vähän lisää rottenflessiä syötäväksi. Mistä mä... Tää jotenkin. No, katsotaan nää stringit täällä pois. Sato sängyt. Stringit. Pirkkaverkioja. Ai ai, onks toi noita? Vaihtoi zombi, en tii. Creeperi ainakin ja skeletoni. Mitä? Tää on semmonen temppu. Oliks jollainen mun tavara? Tonilla. No, Mika, sulla on puolet melkein niistä. Tuu tänne. Mitä kaikkea runnilla oli? Oot sulla... Rautahattu ainakin ja... Joo. Työkalut ja... Joo, on täällä... Chestis. Aa. Tossa on toi... Ai, chesti! Sit tuotta vaan... No ei täällä ole vaikka nyt yli kaikki tärkeimmät. Mä oon 3-4 OP. Eikä mä oon tos tuolla. 4 tarvii yhteen, 4 kertaa ei oo. Mä sit yli saanut mitään sun tavarat. Tai mä tiedän mikä näistä on sulla. Miten se menee kai? Mulla on... Kultaa paljon. Tee kultaa. Kumpi on parempi? Kulta... Tai siis kumpi kannattaa tehdä? Kultahattu vai kultakengät? Mielestä kengillä on vähemmän vaikutusta. Okei. Okay. Tai ehkä mä tein kypärän. Sitä mä oon vaan mieltä. Hirveesti voisin sä vaan tehdä inventoria ja tehdä... Monta iron stringia tarvii, että saa sängi? Tarvii 3 villaa, elikkä siihen menee... 4, 8, 12, kun tarvii vielä 10 stringiä. Kreveli. No, mikäs se siellä? Impataktiikka. Täällä on spawneri. Spider. Ihan normi spider spawneri. Meidän pitäis varmaan tää myrkkypaskakin saada joskus. No joo, mutta täällä kun lähtee vasemmalle, ei lähde sinne mineshaftiin vaan toiseen, niin siellä on ihan normista paljon. Vittu skeletoni. Älä vittu lyö mulla. Oken näistä kirvestä. Ei mulla ainakaan. Mä kuulin ton. Täällä on toinen spawneri. Oi vittu. Älä myrkytä, kiitos. Mulla on melon seed ja rabbit seed. Melon seed. Mä saan 2 eri musiikkilevyä. Damn! Yhden Arttu Lindemann. Onks tuo mossa? Se ei tossa mä oon. Oi. Tuli takapäin. Mä oon nyt 30 stringiä.
Mulla on mennyt kaikki nää mun torchit